Vielä Pertti se yksi hyppy. Näin Pertti hyppää melkein viistottaisen hypyn. Sitten luokan päättää. Pippetti Lusmu ja Eija Lähdesmäki Moped Showista. Ja sen jälkeen sitten rakennetaan uusi rata kakkosluokkalaisille. Vielä ollaan tyytyväisiä. Me ollaan päästy 3, että nyt ollaan menty 4. Nyt teistä ei oikeeta aukkoa löytyy sen. Unohdetaan. Taitavasti mentiin siellä putkeen ja sitten mennään seuraavaan. Tätä me osataan. Putki on kiva. Aake on ihan kiva. Katsotaan vähän maisemia. Näin sitten. Saadaan Lusmu hyppäämään. Jees, nythän me ollaan menty monta estettä tässä peräkkäin. Ollaan loppusuoralla. Kontaktikin tuli hienosti otettu ja sitten hypitään renkaan vierestä tai me ohitetaan.